tunturit, joista me kerrotaan, on lähes 3 miljardia vuotta vanhoja vuoria. Vuoria, jotka on vaeltanut tänne. Tämä on niin, niin hieno mun mielestä semmoinen pieni tarina, jonka kautta on hieno päästä kertomaan niin kuin siitä luonnosta. Koitetaan päästä siihen todelliseen erämaahan, koska kuitenkin Suomessa ja Euroopassa ei oikeastaan todellisia erämaita ole jäljellä. Suurimmat on Suomen Lapissa. Siinä vain yksi tie halkoo niitä, eli Utsjoelle menevä tie. Ja molemmin puolin sitä tietä itä- ja länsipuolella on valtavat erämaa-alueet. Puhutaan trilogiasta, mutta se on ehkä enemmän tämmöistä lajityyppisukulaisuutta. Nämä on kaikki kuitenkin täysin omanlaisiaan elokuvia. Ne on lajityypiltään luontoelokuvia, että luontodokumentin sisältö on vähän toisenlainen. Se kertoo niin kuin tieteellisiä tosiasioita luonnosta. Ja nämä taas luontoelokuvina ennen kaikkea pyrkii välittämään sen meidän tulkinnan, miltä se luonto tuntuu, minkälaista siellä on. Oli aika reipas nousu. Meni semmoinen 2,5 tuntia ylämäkeen, niin siinä kyllä ei paljon toppatakkia tarvitse. Että hyvin tarjettiin. Ja nyt ollaan tässä tää päivä sitten touhuttu noiden myskihärkien kanssa. Ja täällä ne viettää sitten aikaansa. Että sun kuuluu sanoa, että kamerahan on ihan vinossa. Ja se onkin. Yksin jos lähtee jokaista kuvaustilannetta rakentamaan, niin eihän tämmöistä elokuvaa saisi mitenkään tehtyä. Suomessa on tosi paljon todella hyviä luontokuvaajia. Niillä on ihan mieletön paikallistuntemus siitä omasta alueesta ja tietää, milloin luonnossa tapahtuu mitäkin. Ja mä pääsen vähän niin kuin valmiiseen pöytään niin sanotusti niin kuvaamaan heidän kauttaan ja heidän kanssaan. Niin se on se. Se on niin kuin se arvokas juttu tässä. Ihan jäässä nämä kiikarit. Paljon se oli etäisyyttä, Tyyne? Se kamera kotona tähän. Tosa menee tuo. Kun kuvataan eläimiä ja luonnon tapahtumia, niin siinä ei saa olla häiriötekijöitä. Ja piilokojussa varsinkin olla aina yksin. Sehän lähtee siitä, että se paikka pitää löytyä semmoinen, jossa on joku syy sillä eläimellä olla. Mikä on nyt suunnitelma? Kerto. Eli tästä paikkaa nyt, mihin se koppi laitetaan. Joo. Tässä on aika paljon puuta vielä, että mennään tuonne ylemmälle. Paljon jälkiä kyllä. Et siinä on verkostojen kautta tullutta paikallistuntemusta ja sitä kautta sitten jätetään riistakamera siihen katsomaan, että kuinka paljon siellä eläimet käy. Ja sitten kun siellä on tietyn verran liikennettä, niin sitten sinne kannattaa laittaa koppi. Optimi olisi sillä lailla, että periaatteessa pääsee joltakin tämmöiseltä tasolta kuvaamaan. Että se on semmoinen pieni tämmöinen hylly, että näkyy, että saa samaan kuvaan noin. Että se ei olisi niin kuin alakulmaan tällain. Tässä jossakin olisi. Pitäisikö tähän laittaa joku merkki? Tästä näin. Laitta siitä. Tämähän on helppo paikka löytää, kun muistaa vain, että siinä oli tuommoinen tunturikoivu ja sitten tikku pystyssä. Joo. Ei se Juha löytää. No Juha löytää, mutta pistäpä meidät etsimään. Kyllä kun me pistämme sen kopiin, niin se näkyy. Ei sitä elämää vaan oo juurikaan. Ei oo. Talvilajeja on niin vähän. Ja valtaosa niistä viihtyy sitten niin kuin hangen alla tai suojissa. Ja se oli meillä aika kunnianhimoinen se tavoite alussa, että valkoisia lajeja valkoisella hangella. Ja niin kuin vähän niin kuin lähdettiin ehkä me oltiin haastavammasta päästä liikkeelle. Pikkasen optimistisesti. Hyvin pian siinä alussa paljastui se, että meidän on pakko pystyä kertoa ääripäistä, että ne valtavat, loputtomalta tuntuvat erämaat, kun ne avautuu sitten tuntureiden laelta, että kertoo niistä ja kulkee siellä, että ihan ilmiselvästi me tarvitaan sitten niin kuin etsiä hyvä tyyli ilmankuvaukseen. Ja toisessa ääripäässä ne pienet tapahtumat, mä haluan nähdä se jonkun pikku jyrsiän maailman, niin mitä se puuhaa siellä? Meidän pitää päästä tonne teemaan, kuinka sitä ratkaistaan, ja se tietysti miettii, että
Vähän mikä kamerakanto on, niin täytyypä miettiä. Piti kehittää tapa, että miten päästään niin kuin tommosen jyrsiän kokoisen eläimen niin kuin tavallaan silmän tasolle ja sen niin kuin maailmaan. Sen takia valikoitu tämmönen niin kuin periskooppioptiikka ja tämmönen niin kuin laajakulma makro. Tuommoisen on niin kuin periskooppilinsseillä se on niin kuin mahdollista, ettei tarkastella sitä niin kuin ulkopuolelta niin kuin semmoisessa perinteisessä makrossa epätilassa, vaan että päästään sinne sisään, nähdään se pieni maisema niin kuin isona myös. Sitten kun sä pääset sinne tasalle ja sinne, niin kuin, sinne että sä näet sen ympäristön, niin sit sä jotenkin sijoitat itsesi sinne. Ja sit se on niinku hämmentävää, koska mittakaava on niin eri, että se muuttuu niinku semmoiseksi satumaailmaksi. Se on heti, kun rupeaa puhumaan siitä, että on hyvä keli ja hyvä, ettei tuule, niin tilanne muuttuu välittömästi. Äkkiin sisään! Meidän oven väliin. Huhhuh. Ei tässä täällä mitään. Matskut siirtyy vai? Joo, ei tässä mitään. Tässä lajityypissä ei voi päättää, mitä kuvataan, vaan niin. Voi päättää, että yritetään kuvata. Just niin. Koko ajan on mahdollisuus onnistua ja epäonnistua, tai ja sitten on vielä ihme, niin. Joka joskus tapahtuu. Hyvä esimerkki on se, että törmää johonkin, vaikka nyt tunturipöllöön, että sattumalta ryhmän jäsenet näkee ja sitten toteaa, että tulkaa nyt ihmeessä, niin tästä voisi saada kuvan. Koko matkan, kun sinne kuvauspaikalle mentiin se pari päivää, niin sä sanoit, varmasti ei nähdä tunturipöllöä. Mm. Varma. Miten me voitaisiin, kun sä olet kerran nähnyt, että siellä se lensi, niin ikinä ei kyllä löydetä. Olis toi Teemu just se, kun sä sanoit, että on niinku heinäsuovasta etsis. Niistä luulis, mutta kyllä se menee noiden töyräiden päälle istumaan, niin se on kyllä yllättävän helppo nähdä. Sehän oli se systeemi, että aina vähintään yksi seuraa sitä kiikarilla. Mutta sen jälkeen, kun se jonnekin katosi, niin sittenhän sitä näkyi koko ajan joka puolella. Jokainen lumipaakku oli niin kuin, tuolla se on. Se yhtä kiveä me katsottiin kaikki varmaan 50 kertaa päivässä. Niin, tossa niin ja joka päivä sitä joka samaa kiveä. Aina meni uudestaan lankaan. Kahmos on niin määrittävä ja se ydintalvi jotenkin tämän elokuvan kaaressa, että se on vähän niin kuin semmoinen suljettu ympyrä, josta kaikki lähtee ja on kaikki palaa. Kirpeet kuutamo- tai revontuliyöt tuntureiden lailla, missä on sitten erilaisia lumimuotoja, ehkä jopa tykkypuita, niin ne on sellaisia, ne vaan pysäyttää sut ja mietit, että miten ihmeessä tämän voisi niin kuin välittää tämän tunnelman. Ihmiset mieltää niin kuin kaamoksen pimeytenä, mutta itse asiassa se ei ole, vaan se on ihan päinvastoin. Se on niin kuin ihan fantastiset valot oikeastaan niin kuin koko ajan tuon kaamoksen ajan. Et vaikka aurinko ei nouse ja ne on aika himmeet, niin ne on semmoista niin kuin auringon lasku, auringon nousu valoa niin kuin koko päivä tai koko se valosa aika. Sininen hetki saa aivan eri merkityksen niin kuin kaamosaikaan, koska se ei ole hetki, vaan se on pitempiaikainen sinisen jatkumo. Me ei tiedetä, mitä ja mihin suuntaan me ollaan menossa, mitä tapahtuu ilmastolle, mitä tapahtuu luonnolle, kuinka nopeasti se muuttuu. Niin on niin kuin upea mahdollista, että me ollaan pystytty tällä hetkellä just nyt taltioimaan se siinä muodossa niinä tapahtumina, mitä nyt on vielä olemassa. Meillä on juuri nyt juuri tällaista, ja me ei tiedetä, että kuinka kauan.